siellä näkyy? Hormiston suljetulta viilatehtaalta on löytynyt kuollut mies. Onko se kertonut kellekään? Mies oli syntyperältään paikallinen perheenisä sekä tehtaan entinen työntekijä. Mä löysin sieltä jotain. Menikö se koskee siihen? Ja saa sun sormenjäljet. Näytä mulle, missä se tapahtuu. Tytär kuulemma etsii sua. Poliisi ei epäile tapaukseen liittyvän rikosta, mutta pyytää asiasta ilmoituksen tehnyttä henkilöä ottamaan yhteyttä. Mut eikö sä ollut tietää, että kuka sen teki?